nyt näiden viimeisten kierrosten aikana. Ja siinä se näkyy, numero 10. Hänelle ollaan valmiit vaihtamaan keula. Mutta onko siinä välttämättä mitään järkeä, jos vauhti on kuitenkin noin kovaa? Williams Tallilla se tiedetään. Siinä näkyy sitten tuo Buttonin ulosajo ja kyllä aika pahasti siellä nuo pleksin palaset lentävät. Ja saman tien tuo varotoimi tehdään siihen, mutta aika kovia kierrosaikoja Button siitä huolimatta ajaa. No, 1.16,3 edellinen kierros. Salo 1.16.